No niin, moikka vaan. Mä ajattelin nyt tehdä teille tämän videopostauksen, mikä onkin jo vähän myöhässä. Olisi pitänyt tehdä ehkä jo kuukausi sitten, mutta on vähän venähtänyt. Mulle kuuluu ihan hyvää. Mulla on nyt just tulossa koeviikko ja tällä tavalla, niin on vähän stressiä. Joten pikkuhiljaa tätä varmaan tästä. En mä tiedä. Mutta siis siihen postaukseen. Te olette laittaneet mulle siis kysymyksiä. Ja mä oon nyt niin valmis vastailemaan niihin vihdoinkin. Joo, eli ensimmäinen kysymys. Mitä piirteitä arvostat tytöissä? Tai niinku pojissa? Tai molemmissa? No siis, mä arvostan semmoista luotettavuutta ja rehellisyyttä ja tietty semmoista omaa persoonallisuutta, semmoista, että uskaltaa olla oma itsensä. Juu. Mitä toivot joululahjaksi? Joo, no jouluhan on nyt mennyt, mutta sain kyllä aika paljon kaikkea, mitä halusin. Eli sain just semmoiseen keikan liput, mitkä oli kyllä tosi cool. Mikä tulevaisuuden haaveita sulla on? No, mullahan on paljon tulevaisuuden haaveita. Jos nyt tästä ekaksi sanoisin, että mä haluaisin kovasti näyttelijäksi tai dramaturgiksi tai jotain muuta semmoista. Ja mistä unelmoit? No se on varmaan just se, että mä haluan just tälle alalle. Ja näin. Kadutko mitään? Mitä? No eipä tullut nyt oikein mieleen. Mun mielestä mä oon yrittänyt elää ihan hyvänä ihmisenä ja toivottavasti on hyvin onnistunut. En mä silleen kadu mitään. Että se on varmaan just se. Tykkäätkö olla oili? No kyllähän mä tykkään. Oilina on parasta olla. Just joo. Joo, kuitenkin. Haluaisitko olla joku muu? No en mä oikeastaan haluaisi olla kukaan muu. Tässä nyt näillä eväillä mennään, mitä ollaan saatu. Mitä haluaisit tehdä just nyt? No mä haluaisin, että noi pojat laittaisi ne pizzat uuniin. Ja saisin syödä rauhassa vihdoinkin pepperonipizzaa. Itseluottamusasteikolla 1-10. No oisko se, että 7-8 ja en ole kuitenkaan ihan mikään nokka pystyssä kävelevä pimpo. Että hyväksyn tosiasiat ja kaikkea. Hienoa. Mitkä on parhaita asioita Jukassa? Entä huonoimpia? No Jukassa ehkä parhaimpia asioita on semmoinen rehellisyys ja tietynlainen rauhallisuus ja semmoinen huumorintajuisuus. Ja no huonoimpia. Se on ehkä välillä vähän liiankin rauhallinen ja pidättyväinen. Mutta ei se paljon haittaa. Jukassa on paljon hyviä puolia ja ne yleensä sitten peittää ne huorot. Paljon sen keskiarvo oli, kun pääsit 9. Se oli se 7,3. Mulle ihan hyvä, kun mä en ole koskaan tykännytkään mistään lukuaineesta enkä mistään. Että ei voi mitään. Miksi muutit just Kuopioon? No mä muutin Kuopioon sen takia, koska täällä oli lähin semmonen IT-linja, ilmastotaitolinja. Että pääsin näyttelemään tosi kätevästi. Ja sitten just kun Jukka oli muuttamassa tänne ja aloittamassa täällä myöskin lukioon, niin yhteen muuttaminen oli varmaan yksi syy siihen. Ärsyttääkö sua turhat tilapäivitykset Facebookissa? Joo, ja voisitte painaa oikeasti perseeseen. Ei tarvi aina niinku, olla kirjoittamassa sinne Facebookiin, mitä tekee. En tiedä, harrastanko itse, mutta voitte vastata tähän tuohon kommenttiboksiin sitten. Ootko ikinä purru kissaa tai koiraa? En oo purru, mutta hevosta on. Joo. Tykkäätkö pelaa Simsia? No totta kai. Mä pelaan sitä aina, kun mulla on aikaa nykyään tällä kämpillä, kun on tosi paljon yksin. Niin pikkuhiljaa aina Sims 3 Supernaturalia. Miten se naturalia oikein pelaan. Ja mun horoskooppihan on kalat. Tää oli semmonen kysymys. Ja uskonko niihin? Ja onko ne ikinä oikeassa? No, kyllä mä yleensä niihin uskon ja ainakin hyvässä ne on aina oikeassa. Tykkäätkö käydä kouluun? Tykkään käydä koulua. En mä valita siitä. Kiva opiskella. Ei se ole mulle mikään ongelma. Jos sulta vietäis jompikumpi pois, kummasta luopuisit? Tupakka vai alkoholi? No en ainakaan tupakasta. Alkoholista voisin ehkä jopa luopua.
Se oli Jukka. Vitsi, me oltiin menossa, Jukka sekoitti mut ihan täysin. Onks salkkarit parhaita? No ei helvetissä. En tykkää yhtään salkkarista. Meetkö kattoo salkkarit-leffan vai tuleeko se ees milloin sinne Tuppukylä Kuopioon? Jaa, en oo käynyt kahtomassa sitä. Ei kovin kiinnostakaan, niin mikä järkistää mennä kahtomaan, kun en seuraakaan. Luetko mun blogia, kun en muista, jos et lue, niin ala lukemaan heti. Sori Anne, en lue nyt sun blogia vielä, mun pitää käydä liittyä heti tän jälkeen. Eiku itse asiassa luen, just äsken liityin. Sori. Joo. Oletko tyytyväinen ulkonäköisiin? Menisitkö kauneusleikkauksiin, jos ne olis sulle ilmaisia? No mä oon ihan suht tyytyväinen mun ulkonäköön. Mä en oikein tykkää kauneusleikkauksista, enkä muutenkaan, niin vaikka ne olis ilmaisia. No okei. Vähän potoksia sinne tänne. No ei vaan. Joo. Milloin oot viimeksi käynyt ulkona syömässä? Itse asiassa käytiin sunnuntaina ulkona syömässä. Vähän postasinkin siitä. Jose ja sitten mun koulukaveri Heidi käytiin sitten siellä syömässä vähän villi illan jälkeen. Joo. Mitä luonteenpiirteitä ihmissä arvostat, mitä vihaat? No mä arvostan yhä edelleenkin sitä rehellisyyttä ja semmoista tiettyä omaa itsenä, miten se sanotaan, oman itsensä semmoista, että osaa olla oma itsensä. Nyt mä osasin sen. Ja mä vihaan kyllä ihan yli kaiken valehtelua, ylipiirteyttä, paskan jauhamista, siitä mä oon saanut ihan tarpeekseni. Okei, mua on tosi vaikea miellyttää, joten ehkä mä en pysty niinku vastaamaan kunnolla. Mutta ne ainakin on semmosia, mitä mä vihaan. Mikä eläin olisi, jos voisit perustella? No mä olisin ihan selvästi kissa. Mä tykkään makoilla täällä ja nukkua vaan, että mä en tee yleensä mitään kummosempaa. Pystytkö olemaan oma itsesi kaikissa tilanteissa kautta kaikkien ihmisten kanssa? No ainakin mä yritän olla oma itteni, enkä yleensä mieti kauheasti, että minkälainen mun pitäisi olla. Että ottakaa mut tämmöisenä tai ette ollenkaan. Luotko helposti ennakkoluuloja uusia ihmisiä kohtaan? No ennen mä otin. Ennen mä olin tosi ennakkoluuloinen aina. Mutta nyt kun on vähän saanut semmoista avaruutta tähän näkökenttään, siis mun elämään, niin pystyy niinku paremmin tottumaan just. Ja silleen, ja ulkonäön perusteella silleen niinku olemaan ihan mitä ihmisille yleensä ollaan. Yleensä mä otan niinku kaikki ihan samaa arvoisina. Eikä ole mitään ennakkoluuloja, ainakaan enää. Kuinka helposti luotat ihmisiin? No mä luotan silleen aika paljon. Mun mielestä se on tosi huono piirre vaan. Että niinku välillä tulee höpöteltyä just semmoisillekin ihmisille niinku asioita, kun ne vaan kysyy. Että... No en mä tiedä. Tosi vaikea kysymys. Kun välillä mä oon silleen, että mä sulkeudun ja välillä mä taas niinku avaudun. Riippuu varmaan Joo, ei mitään. Joo. Lempileffat. No mä tykkään kauhuelokuvista tosi paljon. Yksi lemppareista on esimerkiksi Dog Soldiers vieläkin. Terkkuja vaan kaikille. Joo. Ja lempisarjat. Lempisarjat. En seuraa. Joo. Oi kun täällä tuoksuu pizza. Joka kohta ne on valmiita. Joo, mutta tässä oli tää kauan odotettu postaus ja kommentoikaa sitten tonne lootaan mitä tykkäsitte. Ja jos haluatte lisää tämmösiä, niin muistakaa laittaa sekin. Eipä tässä sen kummempaa nyt tänä iltana enää. Aletetaan poikien kanssa katsoa leffaa ja juomaan limpparia ja hengailee. Joten ei muuta kuin hyvät illan jatkot kaikille. Joo.